avaan uudestaan. Joo, eli mulla on täällä kaksi dokumenttia. Tässä on ihan tuolta ilmasto-opas-sivulta vähän tällaisia tekstejä, että miten kun ilmasto muuttuu, miten se vaikuttaa terveyteen. Mutta mä en ehtinyt tehdä tästä vähän helpompaa varianttia, niin ei mennä tähän ihan suoraan. Mutta voidaan ehkä keskustella siitä, että miten se, että ilmasto on vähän erilainen nykyään, niin miten se vaikuttaa sinun mielestä, sinun mielialaan. Otetaan tuosta vaikka tuo ensimmäinen otsikko. Eli kun talvi on tosi pimeä, niin oletko sinä talvella väsyneempi kuin esimerkiksi keväällä, kun aurinko paistaa tosi paljon? Mitä? Tervetuloa Damtran myös mukaan. Joo, kiitos. Moikka. Pitkästä aikaa, joo, kiva, kun pääset mukaan. Miten talvi, miten synkkä talvi vaikuttaa sinun mielialaan? Mitä Polina ajattelet? Suomessa talvilla on pitkästä aikaa ja aina pimeä. Se vaikuttaa minun väsyneitä ja tunnuu keho ei toimi. Joka aamu on tautu ottaa pitkä aika nausee. Joo, eli herääminen on hidasta. Joo. Ja aika tuntuu valmistua nukkua. Joo. Menen nukkumaan. Joo. Joo. Mihin aikaan sä menet nukkumaan? Se riippuu. Jos mulla on paljon kotitehtäviä, siksi täytyy laita ehkä kello yksi aamu aikaisemmin. Joo. Mutta joko se menee tosi aikaisemmin kello 9 vai 8 ilta. Joo. Joo, eli sä yrität mennä aikaisemmin, mutta ei aina onnistu. Joo, se on. Joo, se on vähän sama mulla myös, että mä aina päätän, että mä menen viimeistään 12:30 nukkumaan, mutta se ei aina onnistu. Joo, okei. No entäs Anastasia, mitä sä ajattelet? Onko sulla erilaista? Nukutko sä eri tavalla tai oletko sä energinen eri tavalla talvella ja kesällä? No, kun mä aloitin syödä vitamiinia, erityisesti D-vitamiini, nyt se on sama, mutta ennen kun mä aloitanut syötä tätä, joo, minä olin väsyneempi talvella. Okei. Joo, ja toi on sellainen, mitä pitäisi kaikille sanoa, jotka tulee Suomeen talvella, että on hyvä idea syödä vitamiineja tai ylipäätään huolehtia siitä, että sitä valoa saa jostakin, kun me ei saada sitä auringosta talven aikana. Monet eivät sitä ajattele ennen kuin sitten he tulevat Suomeen ja huomaavat, että oikeasti on aika pimeää. Joo, nyt Martin, sä sait myös mikrofonin. Pystytkö puhumaan? Oletko laivalla tänään? Okei, joo, kuuluu vähän huonosti sieltä, mutta kuuntele,
kuuntele siellä. No entäs Mila? Onko sulle talvi helppo vai vaikea? Tarvitsetko vitamiineja tai paljon unta? Joo. No, talvilla ei paljon vaikuta minulle. Ja vain koska mä tokan kun pimeältä mä nukkun hyvin. Joo. Joo. Mutta kun paljon lunta, ja se oli arsutta mulle, koska se vaikea meni ulkona. Joo, tavillimman. Okei, niin. Eli tulee se liukkaus, on vaikea kävellä, eikö niin? Joo, ja sitten kun on paljon lunta. Joo, tiellä, että on... Joku ei laitan pois. Joo, joo. Onko täällä joku sellainen, joka kärsii tuosta liukkaudesta? Mä olen kuullut, että moni on saanut esimerkiksi luun murtumia paljon helpommin, kun ei ole ehkä syönyt kalsiumia tarpeeksi. Ja sitten kun Suomessa ehkä me ihmiset olemme tottuneet siihen, että talvi on sellainen, mikä on, ja ollaan ehkä lapsesta asti kasvettu tähän tämmöiseen aikaan, että säät vaihtelee, niin onko teillä ollut liukkauden kanssa ongelmia, tai onko tullut helposti kaatumisia, tai jalka murtuu, tai jotakin sellaista? Onko teillä kokemuksia? Joo, vain yksi. Tämä on vähän... pahasti, koska kolme viikon sitten menemme luistelemaan oppilaat kanssa. Meidän luokassa on yksi vammainen. Mä hoitan häntä. Hän Yeah. Joo. Hän kaadun. Aha, joo. Ja sitten mä kaadun myös. Joo. Joo, satutitko pahasti? Joo. Ei paljon, ja. No hyvä. Joo. Mutta tämä sellainen tämä on mun I could say that it's my first time that is really hit on my koska mä asoin Suomessa 12 vuotta, mä olen huolellisesti kavilimaan, koska mä pelkään kaadun. Joo. Joo, eli mä pelkään kaatumista. Joo. Eli sä olet onnistunut 12 vuotta suojelemaan itseäsi, mutta sitten kävi tällainen. Joo, okei. Okay. Hyvä. No tässä artikkelissa oli toinen juttu, oli tämä lämpötila. Eli nyt jos maapallo lämpenee tosi kovasti, niin eri alueilla voi olla, että nyt jo tiedetään, että se kuumuus on iso riski monessa paikassa, ainakin vanhoille ihmisille. Se on tosi kova juttu, jos on plus 50 astetta. Tai sitten toisaalta on sellaisia maita, joissa on tosi kylmää. Niin mitä ajattelette? Mä kysyn vaikka Polina sinulta. Mitä sä ajattelet, että lämpötila on tosi kuuma tai lämpötila on tosi kylmä. Onko siinä riskejä? Joo, ajattelen, että siellä on paljon riskejä ihmisen terveydeksi. Erityisesti kun ihmisillä on... Chronic
chronic diseases. Chronic. Joo, krooninen. Sairauksia. Kroonisia sairauksia, joo. Kroonisen sairauksia, joo. Ja minulle on vaikea on kun kuuma ja joo, olla kuumassa. Joo. Ja mutta ilman muutoksen se on myös kun lämpötila sorry. Siellä paljon erilainen ongelmia ei lämpimä ilmoituksen, mutta myös pakaste enemmän. Mitä sanoin, joo. Ja paljon katastrofia, kun myrsky tai kova tuuli tai, tai muuta. Joo. Joo, tai kuivuus, joo. Maastopalot. Joo, joo. Kyllä. Se... se on myös vaikuttaa ihmisen terveys. Joo, ja sitten kun esimerkiksi jos arktiset alueet alkaa sulaa, niin varmasti tulee erilaisia bakteereja, alkaa tulla esille sieltä ja voi olla, että tulee jotakin ihan yllättäviä sairauksia, mitä me ei olla. Ne on ehkä jo jääneet sinne maan alle aikoja sitten, mutta ne tulevat uudestaan. Et siellä on paljon sellaisia riskejä, mitä me ei ehkä ajatella arkielämässä. Joo, mä otan tästä tämän luonnonkatastrofien slaidin ja täällä oli toi maastopalo. Eli voi olla, että kun on tosi kuivaa, niin voi tulla maastopaloja ja sitten erilaisia myrskyjä. Tässä on maanjäristys tai kuivuus. Näitä kaikkia voi tapahtua. Joo, hyvä. No entäs Remia, sä asut lämpimässä maassa. Siellä on myös kylmempiä alueita, mutta olet mahdollisesti tulossa Suomeen pian, niin jännittääkö sinua? Täällä on ihan erilainen ilmasto, kun sä olet tottunut lämpimään ja sit sä tuletkin tänne Suomen kylmään talveen. Joo. Mitä ajattelet? Minä ajattelin, mä voin jännittele Suomen ilman pian, koska on minä asuin pohjois-Indiassa 14 vuotias. Pohjois-Indiassa on myös kylmä. Talvi. Siellä on myös astetta tulee plus viisi on talvi. Se on aika kulma. Toivon, että Suomessa voin jännittää niin. Kylmä ilmassa.
Joo, joo. Sitten se voi olla, että sä olet jo vähän tottunut siihen, että täällä Suomessa aika usein on tollainen plus tai miinus 5, niin se on aika semmoinen tavallinen lämpötila. Mitä sä ajattelet? Siedätkö? Joo. Joo, sano. Anteeksi, mä keskeytin. Nyt olen Etelä-Indiassa. On Etelä-Indiassa eri. Sillä on paljon meri ja sillä on kesä on kova. Nyt on 30 miljoonaa astetta ja tosi kuuma. Mutta on pohjois-Indiassa on eri saa, sillä on 10 astetta. Mä tulen Etelä-Indiaan. Mulla on vähän ongelmia, terveyden ongelmia kuuman takia. Joo, just sitä mä halusin kysyä. Mutta olen adjusted. Joo, mä sopeudun. Mä sopeudun. I'm adjusting. Joo, mä sopeudun. Ja toi miten ihminen sietää kuumuutta. Tässä artikkelissa sanotaan, että se häiritsee keskittymiskykyä ja voi olla, että sydäntauteja, se vaikuttaa sydämeen ja verisuonitauteihin ja voi olla, että vastustuskyky vähenee, sillä voi olla monenlaisia asioita. Toiset ihmiset selviää hienosti kuumassa ja toisille se on vaikeampaa. Mutta sä sanoit, että sä sopeudut. Joo, mites Tao? Mitä sä ajattelet? Miten sä? Olen asunut 10 vuotta tropiksissa saarissa. Ja se helppo, että siellä ei ole talvia. On helppoa sopiutua tietysti, ja sitten mieleni oli kevyt. Mutta kun sitten myös asui kerran kesällä, olin Kiinassa, ja siellä oli lämpötila oli 40 astetta. Ja sitten kuitenkin minusta ihminen ehkä sopiutui siihen nopeasti. Ja sitten vaikka se vaikea kuvitella, miten voi olla asua sellaisessa tilanteessa. Mutta minä ihmetelen, miten köyhät pärjäsivät, koska minä olin koko ajan tämmöinen ilmastoalla. Päivällä olimme huoneessa ja sinne iltana me menemme ulos kevelemään. Kätesäni on kylmyyttä jääneitä arpia. Minä enemmän pelkkää kylmyyttä, kuin kuumuudesta ei ole ajatusta, koska ei ole draamaa syntynyt. Mutta minä kätesänä on tämmöinen arpo, ihan takaa tämmöinen kämme. Okei, eli sun kädet on jäätyneet joskus. Joo. Ja siitä on tullut sellaisia kylmän arpia. Joo. Draama on jäänyt minun ihan keholle fyysisesti. Joo, ja siis jos kädet paleltuu, ne jäätyy, niin sehän on ihan sama kuin palovamma. Joo, aivan. Eli ihminen, jos sä olet tulessa ja saat palovamma, niin kyllä voi tehdä melkein samanlaisen, tai se seuraus on hyvin samanlainen, niin se on tosi kipeä. Joo, ja sitten mutta ihana, kun Suomessa on niin ulkona kylmä ja pimeä, mutta sisällä on siistiä ja lämmin. Onneksi.
Niin, eli nämä olosuhteet, että jos sä olet kuumassa, niin sitten jos on mahdollista, niin voi olla ilmastointi ja se ratkaisee sitä asiaa. Ja sama täällä kylmässä maassa tavallisesti talot ovat tosi lämpimiä ja sä pääset aina lämpimään paikkaan suojaan. Mutta sitten tietysti, jos on joku erikoinen tilanne, niin sitten se ei aina toimi. Joo. Joo. Hyvä. Tuleeko Selin sulle jotakin ajatuksia vielä tästä terveys? Miten lämpötila vaikuttaa terveyteen? Joo, mulla tulee ajatukset siitä, että miten tämä lämpötila vaikuttaa minuun. Ja itse asiassa mulla on toisinpäin. Mä pelkään kuumuutta enemmän kuin kylmyyttä. Mm. Esimerkiksi mä saan enemmän virtaa viileämmästä säästä. Mm. Ja kun kesällä on yli 30 astetta, niin se väsyttää mua hirveästi. Mm. Ja ulkona on tosi vaikea olla. Jos vaikka koti tai talo on rakennettu niin, että sisätiloissa lämpö ei nouse niin paljon, niin se on helpompi olla, mutta ulkona on tosi vaikea. Ja mun mielestä siis kylmyydestä selviytyminen on ehkä ei, se riippuu vaatteista. Vaikka kerrospukeutuminen voi auttaa silloin. Tosin mä en asunut Suomessa enkä kokenut näin paljon kylmää ilmaa, mutta silti minusta tuntuu, että se on parempi kuin liian kuumaa ilmaa. Joo, ja toi on hyvä vinkki kaikille, jotka ei vielä asu Suomessa, mutta on ehkä tulossa. Että kannattaa laittaa tosiaan monta kerrosta, koska se ilma jää sinne väliin ja silloin siitä saa myös sitä lämpöä. Ja monet harrastaa talvella myös retkeilyä, mutta sitten täytyy huolehtia siitä, että ne vaatteet on sellaisia, että jos sä hikoilet, niin sitten se kosteus pääsee pois sieltä vaatteesta. Muuten sä palelet tosi paljon, sit, jos sä menet vaikka nukkumaan jonnekin metsään talvella. Joo, mä ehkä myös tykkään enemmän viileästä kuin tosi kuumasta, mutta mä tykkään kyllä auringosta, että on se, minusta on ihanaa, että Suomessa on 4 erilaista vuoden aikaa, niin ne kaikki on tosi mukavia, mutta sitten täällä puhutaan äärimmäisistä lämpötiloista, eli äärimmäinen, onko sana tuttu? Eli jos on äärimmäinen lämpötila, niin sitten se on jo tosi kuuma. Että se voi olla vaikka 50 astetta tai sitten voi olla miinus 50. Niin ne alkaa olla jo sellaisia, että ihminen tarvitsee vähän jotakin spesiaalijärjestelyjä. 50+50 on kesällä. On Filippiinillä on sillä on 50 astetta. Joo. Minä en halua. Mä en tokka tästä. Joo. Tosi kuuma. Joo. Onko se nyt kun ilmasto muuttuu, niin onko se lisääntynyt vielä se lämpö vai silloin kun sä olet ollut lapsi, niin oliko se sama? Sama. Joo. Mä luulen, että tai täällä puhutaan nyt Suomen lämpöaalloista, lämpöaalto, waves, niin kyllähän tämä on nyt viime vuosina muuttunut aika paljon. Se, että Suomessa on ehkä joskus sellaisia tosi lämpimiä periodeja ja sitten välillä on tosi tosi kylmiä periodeja. Mä muistan lapsena oli
talvet ja kesät oli vähän erityyppisiä. Että ne on nyt enemmän sellaisia, että on enemmän lämpöä ja vähemmän lämpöä, mutta muistaisin. Voi olla, että muistan väärinkin, mutta silloin ne oli ehkä enemmän tasaisia. Siitä löytyy varmasti paljon statistiikkaa myös. No tuolla puhutaan siitä ultraviolettisäteilystä. No ehkä mä voisin vaikka Damtram kysyä sinulta, että kun tulee kesä ja aurinko, niin tarvitseeko sinun suojata ihoa jollakin tavalla? Suojeletko sinä? Laitat sä jotain rasvaa tai? Joo, mä laitan aurinko. Mikä se? Aurinko cream. Joo. Ihon hoida. Joo. Koska se ei sama kuin mun kotimaassa. Aurinko on kova, mutta se ei ole ongelma mun kotimaassa. Mutta Suomessa se on laittaa mun ihon tuulee tosi kuuma. Ja sitten kun ihon tulee nousee tosi kuumaa, se voi vettää. Joo. Ja tosi kipeä. Mm-hmm. Joo. Se voi palaa. Joo. Ja normaali, jos mä en muista, se voi koko keho voi. Ja tosi kipeä. Joo. Ja en voi nukkua kuin kesällä. Mm. Ensimmäinen vuonna, kun mä tulin Suomeen, se on tosi huonoksi, mutta nyt mä tiedän, miten hoito. Joo, eli sä olet oppinut, suomeksi sanotaan kantapään kautta, sä olet oppinut kantapään kautta. Tiedätkö, mitä se tarkoittaa? Joo, opinut. Millä tavalla sä olet oppinut? Koska mä, se on ollut on minulle ja sitten kun aika meni, mä tiedän miten tee. Joo, eli se on kantapää on se niin kuin jalan tämä kohta ja suomeksi sanotaan, että jos sä opit oman kokemuksen avulla. Experience, niin silloin sä opit kantapään kautta. Joo, mutta se on hyvä vinkki kaikille, että Suomessa on hyvä, koska se aurinko on täällä aika kova silloin kun aurinko paistaa, se tulee lähelle ja polttaa ihoa. Joo. Joo, kyllä. No katsotaan, onko täällä jotakin kiinnostavaa vielä. No täällä on sitten näistä lämpötiloista. Mä laitan tämän artikkelin teille, jos haluatte lukea, niin mä teen joskus myöhemmin tästä ihan oppitunnin, mutta nyt mä en ehtinyt vielä tälle päivälle, mutta puhutaan vielä vähän kun ilmasto muuttuu ja lämpötilat tulee vähän erilaiseksi ja oletteko te kuulleet, että Suomen ilmasto mahdollisesti viilenee entisestään, jos golfvirta ei vaikuta enää niin paljon, niin tällaiset asiat voi vaikuttaa paljon siihen, että minkälaiset kesät tai talvet meillä on. Niin ehkä en tiedä, onko meillä enää mahdollisuuksia kauhean paljon siihen vaikuttaa, mutta luonnonsuojelu kuitenkin on yksi sellainen asia, mitä me voitaisiin tehdä. Puhutaan ehkä siitä. Onko sulla, Anastasia, ajatuksia? Tykkäätkö luonnosta? Suojeletko mielelläsi luontoa? Onko se sulle tärkeä asia?
Joo, tykän luontosta ja minulle se on tärkeä asia suojaa luontoa, koska ihmisellä on nyt enemmän voimaa vaikeuttua luontoon. Ja meille täytyy olla viisas ja suojaa luontoa myös. Joo. Harrastatko sä retkeilyä tai mitä sä teet normaalisti luonnossa? Joo, mä harrastan retkeilyä ja mä tykän kävellä metsässä tai ehkä uimajärvessä tai mennä uimarannalle. Mm. Joo, eli silloin jos sulla itsellä on hyvä suhde luontoon, niin silloin mielelläsi myös pidät siitä huolta. Käytkö kansallispuistoissa joskus? Joo, mä käyn tätä viime aikana ensimmäistä kertaa. Nuksio kansallispuisto, se oli tosi kaunis. Okei, joo, tänä vuonna, joo. Onko siellä, kuinka pitkiä retkiä siellä voi tehdä, että jos sä menet päiväretkelle, niin riittääkö se, että sä ehtiikö siellä käydä pienen kävelylenkin vai täytyykö olla pitkä aika? Joo, koska nyt on talvi ja on melko kylmää. Mä kävin melkein lyhyt retki, se oli ehkä tunnin pitkään, mutta mä ajattelen, että siellä voi mennä ehkä moni tunnin retkeille tai edes jäädä yöhyä. Mm. Menisitkö myös talvella? Joo. Joo, menen talvella. Joo, sitten sulla on varmaan hyvät varusteet, jos sä olet myös talviretkeilijä. Tarvii olla Joo. paljon juuri sellaiset vaatteet, että sitten ei tule mitään riskejä siellä yöllä. Joo, hyvä. Kiitos. No sitten ehkä mä kysyn Polina. Harrastatko sä kalastusta tai syötkö kalaa? Joo, minä syön kalaa ja tykkään kalastaa paljon. Joskus me käy kalastuminen, mutta se on ei ammatti, mutta kun minä minun perheen kanssa vain meillä on vain tavallinen onki. Eli sulla on, onko sulla sellainen mato-onki? Mato-onki, joo. Joo. Eli tarvitsetko kalastusluvan, jos kalastat mato-ongella? Anteeksi. Tarvitsetko sä semmoisen lisenssin? Tarvitsetko kortin? Ei tarvi. Mutta kaikki voi kalastaa onkin kanssa. Joo, mutta eli se on. Joo, mutta jos sinulla on mitä se on? Spinning. Virveli. Joo, virveli, sen täytyy kalastuskortti. Tiedätkö, mistä saa kalastuskortin? Internetissä.
Joo, ja myös esimerkiksi Helsingissä vanha kaupungilla alueella. Siellä on pieni toimisto, mistä sinä voi ostaa. Ai jaa, okei. Okay. Joo, josta voi ostaa suoraan, joo. Se on aika helppo hakea myös, tosiaan niin kuin sä sanoit, internetistä, mutta jos sä tarvitset sen ehkä, tai jos et tiedä, mistä haet, niin sehän on helppo, jos siellä on joku pieni toimisto myös, mistä saa, josta niitä saa. Joo. Mites Selin, mites Turkissa on? Onko mahdollisuus kalastaa ja saako kalastaa ihan vapaasti mistä vaan? No, valitettavasti en tiedä paljon aiheesta. Tietääkseni voi ihan vapaasti. Joo. Ehkä on joku toinen tieto, mitä Joo. mä en tiedä. Joo. Sä et ilmeisesti harrasta kalastusta. En. Mä vaan syön kalaa. Siinä Joo. se. Joo. No mitä sä teet luonnossa? No mä kävelen. Mä tykkään paljon kävellä luonnossa, mutta usein mä kävelen vain puistossa, ihan tavallisessa puistossa. Mm. En usein käy metsässä. Mä ehkä ainoa aika, milloin mä käyn metsässä, on talvella, kun sataa paljon lunta. Silloin me käydään metsässä kävelemässä. Ja se on ihana kokemus ja mä odotan sitä innolla, mutta valitettavasti tänä vuonna en päässyt, kun en satanut lunta. Joo. Jos sä tuut jossain vaiheessa käymään Suomessa, niin mihin sä haluat mennä? No en tiedä. Mä olin kerran Suomessa itse asiassa ja mä olin Helsingissä jossakin kansallispuistossa, mutta en nyt muista nimeä. Niin ehkä se oli toi Nuuksio. En muista, koska se oli noin 13 vuotta sitten, en muista. Ja no jos mä tulen, mä haluaisin kyllä käydä Lapissa. Mm. Joo, ja Lappihan on täynnä kansallispuistoja, että siellä on tosi, tosi paljon mahdollisuuksia mennä katsomaan erilaisia. Joo. Tiedätkö Selin, mikä on erämaa? Onko se niin kuin metsä, mutta asumaton, missä ihmiset eivät asu? Se on asumaton alue, kyllä, erämaa. Eli voi sanoa, että Lapissa varmasti on vielä sellaista erämaata, missä ihmiset eivät asu ja voivat siellä sitten ehkä käydä katsomassa, mutta erämaa on myöskin ehkä semmoinen villipaikka, että siinä voi olla, siellä voi myös olla joskus sellaisia eläimiä tai jotakin, ehkä karhuja tai sellaisia yllätyksiä, mitkä, no eläimet, jotka eivät asu siellä, missä ihmiset on, niin voivat asua erämaassa. Joo, okei. Nyt on Martinin työt loppu. Martin, mä kysyn sulta ehkä tältä sivulta vielä yhden kysymyksen. Mitä sä teet luonnossa? Syötkö sieniä tai telttailetko? Minä en syö sieniä, koska minä en tiedä, mikä sieniä voit syödä ja mikä ovat myrskyllinen. Mutta minä kävelyn usein ja minä rakastan grillaamaan luonnossa. Ja myös uimaan jokilla ja muissa veden alueita. Myös minä rakastan veneily. Joo. Tykkäätkö veneellä, soutuveneellä vai moottoriveneellä vai purjeveneellä? Molemmat. Soutuvene ja moottorivene.
en voi ohjaa tulivene, purjeveni. Joo. Mutta soutuvene ja moottorivene ovat tosiaan hauskoja ja ne ovat aika erilainen experience. Mm. Joo, erilainen kokemus. Joo, kokemus. Joo, jos sä menet soutuveneellä, niin sä saat samalla liikuntaa. Ja, kyllä. Joo, ja sitten jos sä menet moottoriveneellä, niin siinä on se vauhti, on aika kiva. Tuuli ja tulee jos kasvoja. Menet, joo, jos on pitkä matka, sitten minä otan moottorivene, mutta jos on aika lyhyt minun alueella, sitten otan soutuvene. Mm. Joo. Joo, ja tuossa on vielä yksi kysymys noista myrkyllisistä aineista, niin ei ehkä lähdetä puhumaan kaatopaikkajutuista tänään, vaan tehdään ehkä muutamia kysymyksiä. Eli mitä teette luonnossa ja sitten ehkä mietitään sitä, että miten me voitaisiin sitä luontoa säästää parhaalla mahdollisella tavalla. Nyt teitä on sen verran monta, että kaikki sais puhua mahdollisimman paljon, niin valitse tästä laatikosta yksi sana ja valitse, jos näet tuolta osallistujalistan, niin valitse joku, jolle teet kysymyksen, sinua kiinnostavan kysymyksen, mutta käytä jotakin näistä sanoista. Mä kysyn Norilta, tervetuloa mukaan, ensin yhden kysymyksen ja sitten Nori, sä saat kysyä seuraavan kysymyksen. Mutta kysyn sulta ensin, että kierrätätkö sä vaatteita? Kyllä. Joo, kierrätän. Vietkö niitä vaatekeräykseen? Kyllä, yleensä kun lapsella on vanhoja vaateita, yleensä kun se on hyvä kunnossa, mä laitan sen kierrätyskeskus vaateet, tai mä voin myydä Facebookissa tai kauppatorilta. Joo. Ja yleensä, koska lapset kasvaa niin nopeasti, niin kyllä, ne ovat aika hyvässä kunnossa. Mm-hmm. Joo, hyvä. Kiitos Nori. Ja valitse, keneltä kysyt. Tee kysymys ja käytä jotakin näistä sanoista tai samantyyppistä sanaa. Polina, oletko tutustua kaatopaikka sun paikka? Kaatopaikka. Kyllä. Kaatopaikka. Mitä se on? Landfill. Paikka, mihin viedään roskia tosi joo, paljon. Joo. Joo, minä olen tutustunut kaatopaikan. Täällä on kauniita kaatopaikkoja paljon. Joo. Ja Suomessa minä ei ole nähnyt tällainen kaatopaikan, mutta Ukrainassa on jo oli. Mm.
Joo, ja kyllä Suomessakin aikaisemmin oli tällaisia samantyyppisiä, mutta nyt ne on tosi organisoituneita, että siellä on se, ne eivät näytä enää niin pahalta kuin ennen vanhaan, mutta kyllä meilläkin oli ihan samanlaisia tällaisia. Mut ainakin ne on ehkä enemmän semmoisia kierrätyskeskuksia nykyisin, että jokainen roska lajitellaan eri paikkaan. Joo. Joo. Tee Poliina sinun kysymys. Kiitos vastauksesta ja kiitos kysymyksestä. Mistä sinä voi ostaa käytetty vaatteet? Joo, ja keneltä kysyt? Kuka Selin oli? Joo. Anteeksi, minä? Joo. Okei. Okay. Mistä voi ostaa? Vaikka kirpputorilta voi ostaa niitä, tietääkseni. Ja myös internetistä löytyy tämmöiseen käyttöön tarkoitettuja sovelluksia. Ainakin täällä Turkissa on, mutta varmaan Suomessakin löytyy. Kyllä, kyllä löytyy. Tiedättekö te sellaisia sovelluksia? Käytättekö te jotakin? Onko vinkkejä? Mä tiedän, mutta mä en muista nimeä tällä hetkellä. Eli mun täytyy tarkistaa, en muista niitä, mutta sitten on paljon ainakin Facebookissa ryhmiä ja niitä on kyllä hurjan paljon. Joo, mutta Selin, tee kysymys. Kiitos vastauksesta ja kysymyksestä. Selinin kysymys ja valitse, keneltä kysyt. Okei. No mä kysyn Remialta ehkä. Miten sä reagoit, kun näet jonkin lapsen tai aikuisen heittävän roskiksia kadulle? Jos mä näen aikuisena ihmiset laittavat roskia kadulle, minä minä neuvon, että se ei ole hyvä, koska rosket on se meidän tuttu suojella luonta, niin että meidän tuttu laittaa roskia ämpärille. Erleisiä ampäärille. Joo. Aikuisen. Vai mun mielestä tämä sopii molemmille lapsellekin? Molemmat on lapselle ja aikuiselle. Kyllä, hyvä, kiitos. Remia, kysy sinun kysymys. Sano ensin, keneltä kysyt. Minun kysymys on
tauolle. Miten sinä kierrät ruokaa jätteihin? Hmm. Keneltä sä kysyt? Tauolle. Joo. Minä kierrän ruokajätettä. Onko se erilaisin lajittelu? Tai onko se biologinen? Minne biologiselle jätille? Miten sanotaan? Mm. Lajittelu, joo. Joo, tuossa ehkä niinku pitäisi käyttää sanaa, mä lajittelen. Joo. Lajentele sitä erilaisen jäteeseen. Joo, esimerkiksi ruoka, varsinkin tämä bio, onko se ruoka kuuluu biologisiin lajiin. Mm. Ja sitten pitää lajentele siihen biojäteeseen. Joo, laitetaan biojätteeseen, niin se on. Joo. Mm. Onko ruoka jätetä mitä muuta kuin biojätteenä? Hmm. Ruoka on biojäti vaan, ei mitään muuta. Niin, en mä ainakaan keksi muuta. Et tietysti jos me ajatellaan pakkauksia, niin pakkaukset on erikseen, mutta ei ne ole ruokajätettä. Joo. Sitten sä syöt sitä myös. Ei ehkä sitä jätettä, mutta sitä ruokaa. Joo, hyvä. Kiitos. Tee kysymys, Tao. Koitan löytää sellainen henkilö, joka ei ole vielä vastannut. Onko tämä Milla? Onko se jo vastannut? Milla. Käytäkö sinä uusiin Kilptorissa? Kilptorin lavaissa. Mitä? Sorry? Käytäkö sinä uusiin Kilptorissa vain la? Joo, Kilptorilla. Okei. Okay. Ei voi sanoa saa. Mitä sinä ostat sieltä? Kerputorilla. Ja mä käyn harvoin, mutta ostin vaatteita. Mm. Joo. Minkälaisia vaatteita sä ostat? Onko joku niin kun ihan tällaiset arkivaatteet vai juhlavaatteet vai takki, kengät? Erilainen vaate. Esimerkiksi kun mä tokkaan sellainen, mä pidän takki tai mekko. Mm. Joo. Ja joskus kengät. Joo. Mutta kun mulla on sukulaisia, tulin Suomeen, mä tuon heidän kerputorilla, koska se on halpa, kun just arrive in Finland. Joo. Joo. Kirpparilta voi usein löytää tosi laadukkaita vaatteita. Mä löysin sieltä pari sellaista mekkoa, jotka ovat niin kalliita, että mä en koskaan itse ostaisi. Mutta kirpparilta sai 5 eurolla. Oikein hienoja, että se on hyvä idea. Mutta usein mä ostan vaatteita internetistä. Hmm. Salandussa. Joo. Joo, hyvä, kiitos. Vielä ehditään yksi kysymys. Ei varmaan keneltäs ei ole kysytty. Ehkä Martin tai Anastasia on sellaisia, joilta ei ole vähän... No ei kun Martinilta ei ole kysytty. Kysy Martinilta vielä yksi kysymys. Joo, mä kuulun Martinilta. Mä haluan tiedä, mitä tämä, mitä tarkoittaa säästi. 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 Ja säästi. Joo. No niin, Martin. Tiedätkö?
Saasti on kuin esimerkiksi kuin autot ajavat tulee okay. Toi on to polttoaine mitä jälkeen CO2 gases pakokaasu joo kaasua joo ja se on tosi huono maailmaa koska saatte tekee maailma lämpimämpi. Mm. Ja tämä sua napit, pohjan napit ja etelänapi. Oliko napit the pole? Napa, joo. Eli se sulattaa navat, pohjois- ja etelänavat. Napa. Joo. Joo. Kyllä. Ja tämä voi muuttua koko maailman elää, koska sitten säätö on tosi tärkeä juttu. Säätö on huono juttu, säätö ei ole hyvä. Ihmiset pitäisivät tehdä vähemmän säätöitä. Joo. Ja. Sähköautot esimerkiksi on yksi tärkeä askel, miten ihmiset yrittävät vähentää säätöitä. Mm. Joo, saitko vastauksen, saitko idean, mitä saaste on? Joo, mutta joo, kun mä olin oikea, sillä on englanniksi on pollution. Pollution, yes. Pollution, okei. Okay. Joo, ja se on niin kuin ilmansaaste ja tämä, mistä Martin kertoi hienosti, se on pakokaasu, yes. On se, mitä tulee autosta ja sitten tehtaat, factories, sieltä tulee, jos ennen tuli enemmän, nyt tehtaat kontrolloivat. Kyllä, joo. Kyllä. Myös vaivautta maailmassa tulee noin 10%. Joo. Se on tosi, joo. Tosi paljon. Ja lentokoneet? Kyllä. Tulee 10% saastetta tulee laivoista, eli kaikki sellaiset isot aparaatit, isot kulkuvälineet aiheuttavat saastetta. Tähän on hyvä lopettaa. Me päästiin monessa asiassa sinne. Puhuttiin ensin ilmastonmuutoksen terveysvaikutuksista, mutta sitten puhuttiin vähän myös, mitä muuta se tekee ja vähän luonnonsuojelusta. Niin kiitos. Oli hyviä kysymyksiä ja ajatuksia. Tästä voitaisiin jatkaa saasteista eteenpäin, mutta ehkä ensi viikolla, jos mä ehdin vähän paremmin tarkastella tätä aihetta ensin. Oikein hyvää viikonloppua. Kiitos paljon, kun tulitte mukaan tänään. Kiitos. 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 Ja hyvää yötä. Moi moi. Moi moi. Moi moi. Moi. Hei.